aloitetaan silleen, että kysellään pari lämmittelykysymystä. Ja sitten sen jälkeen piirretään tuonne semmoinen ruudukko. Ja sitten saatte äänestää niin, että te aina valitsette sieltä sopivan paikan. Ja sitten aina vähän jutellaan sen jälkeen. Mietitään tässä sekä tulevaisuutta että sitten asioiden todennäköisyyksiä. Ja ne voi olla vähän hankalia konsepteja, joten mietitään alkuun tällaisten kysymysten kautta, että mitä voi tarkoittaa. Eli ensin mietitään todennäköisyyttä. Eli kuinka suuri todennäköisyys on, että menet aamulla kouluun? Onko tosi pieni todennäköisyys vai aika iso todennäköisyys? Tosi suuri. Minkä takia? No, kun sinne on pakko mennä. Ja sitten vielä, että mikäs olisi todennäköisyys sille, että äänestän presidentinvaaleissa? Voin jo lupata, että se on pakko. Sä oot ihan 100%. Kyllä. Mikä voisi? Mä oon varmaan niin kuin joku 94. Eli ensimmäinen kysymys. Kissa on mukavampi lemmikki kuin koira. Ja 2+ tarkoittaa sitä, että on tosi paljon samaa mieltä. Kissa on ehdottomasti mukavampi kuin koira. 1+, kissa on mukavampi kuin koira, mutta ei ehkä ihan niin paljon. Sitten -, itse asiassa koira on vähän mukavampi kuin kissa. Ja 2-, koira on tosi paljon mukavampi kuin kissa. Tehdään silleen, että mietitte hetken aikaa itseksenne, että mitä mieltä olette, mihin ruutuun menette. Ja kun mä sanon hep, niin sitten menkää siihen ruutuun, mitä mieltä olette. Hep! Yes. Näyttää tällä hetkellä siltä, että kissojen puolella on noin 66% äänestäneistä ja koirien puolella on 33%. Väite on, että koulussa kiusataan. Ja jos te olette samaa mieltä siitä, että koulussa kiusataan ja että siellä kiusataan paljon, niin sitten mennään tänne päähän, taas tänne +päähän. Ja siis jos te olette sitä mieltä, että koulussa kyllä kiusataan, mutta ei ehkä ihan niin paljon, niin sitten tämä paikka. Ja sitten jos olette sitä mieltä, että koulussa ei kiusata oikeastaan juuri ollenkaan, niin tänne päin. Ja sitten jos koulussa kiusataan, mutta aika vähän, niin sitten tähän. Jep. Yes, tosi hyvä. Aika usein mä oon nähnyt muuta kiusaa. Okei, sä oot nähnyt. Niin kuin, että silleen härnätään, että vähän niin kuin silleen leikillä kiusataan. Että niin kuin kiusataan silleen, että yrittää ottaa vaikka toiselta hatua. Silleen vähän pientä härnäämistä, mutta ei silleen varsinaisesti kiusaamista ehkä vähän sinne päin, mutta ei niin kuin ihan kiusaamista kiusaamista. Se pelkästään se yksi määrä, eli se todennäköisyys. Sovitaan nyt niin, että tällä laidalla on nyt se todennäköisyys. Eli jos joku asia on tosi epätodennäköistä. Joo, se sopii mun mielestä. No nyt sit tuli uusi määrä mukaan, eli toivottavuus. Eli jos asia on teidän mielestä tosi toivottava, eli te todella haluaisitte, että niin tulee tapahtumaan, niin sit se on tässä päässä. Ja jos te olette sitä mieltä, että missään nimessä ette halua, että se tapahtuu, niin sit se on tässä päässä. Hep. No niin, hyvä. 50% vastaajista oli sitä mieltä, että on kyllä tosi epätodennäköistä, että näin tulee tapahtumaan. Ja 50% sitä mieltä, että on melko todennäköistä, että niin tulee tapahtumaan.
se, että kun se on niin semmoinen iso teknologiamuutos, mm. että mä en ehkä ihan uskoisi, että mitään sellaista voisi tapahtua. Ja mä tulin tähän, koska tässä suunnassa sen takia, koska no, se olisi tosi kätsä ja kiva, mutta ei ehkä ihan kuitenkaan tuonne suuntaan, koska niin kuin täysin tuonne suuntaan, koska pitäisi kuitenkin niin kuin opetella asioita. No mitäs te olisitte mieltä, jos tämmöisiä juttuja tehtäisiin koulussa? No mun mielestä olisi tosi hyvä sen takia, koska siitä opettajat ja vähän muutkin niin pystyis vaikuttamaan siihen, että näin voisi ehkä tapahtua, että mitä enemmistö on äänestänyt.